Morjesta, se on suurleuka tässä ja oluttestin aika. Tämmönen virolainen tuote, Öllenaut Suitsu Porteri, eli Savu Porteri. Smoked Robust Porter lukee täällä ja sisältää ohra- ja vehnämaltahia. Mulla ei oikeastaan tästä minkäänlaisia ennakkonäkemyksiä. Tää on varmaan hyvin savuinen ja porteri jäykkä kuin mikä. Alkoholiprosentti suhteellisen mieto 5,4, eli tätä voisi myös sen puitteissa Suomessakin ihan ruokakaupoissa. Täällä sanotaan, että noin. Ruokasuositus. Liharuokien kanssa sopii oikein hyvin. Tai sitten suklaan kanssa. Joo. Ja juusto, jos haluaa jotain ikääntynyttä koudaa. Syyä. Kuka nyt oikeastaan haluaa mitään juustoa muutenkaan syö. Niin. Mutta minä nautiskelen tämän nyt ihan tälleen näin ilman mitään lisukkeita tai ruokia. Tuoksu on muuten ihan hiton hyvä. Vähän semmonen mämmimäinen ja yllättäen se on kyllä savuinen. Suhteellisen jäykältä näyttää ja erittäin tummalta kuten kuuluukin. Elikkä tää on niinku tää tässä tilanteessa hyvin lupaavalta vaikuttava. Aika ruskeahko kuoha, tosin hyvin ohut, mutta ilmeisesti siellä on jotain happoja olemassa. Tästä avautuu tuoksumaailma tietysti paljon paremmin. Se on aika maanläheinen ja hyvin kouriin tuntuva. Ja siinä on joku terävä voima, semmoinen humalan aromi. Tämä on tosi vahvan makuinen. Siinä on voimakas humala. Sen jälkeen tulee jälkimaku alkaa, niin tässä alkaa heti semmoinen jonkunlainen savustettu ruoka, mutta ei ole mun mielestä kyllä mikään perinteinen leppäsavu. Että siinä on joku vähän rankempi käihä. Tässä ei sanota, ei kun onhan tuolla jo 8-10 asteen lämpötilasta. Tämä on varmasti aika tarkalleen siinä haarukassa. Mukava viileä, mutta ei kylmä. Kun tämä tuote tulee suuhun, niin ihan ensimmäiseen saa kokea sen, että se on reilusti hiilihappoja. Oikein kuoha tulee tai semmoinen poreilu, joka kuitenkin laantuu saman tien. Myös samaan aikaan, ihan siis sadasosa sekunti tämän kokemuksen jälkeen, tulee semmoinen ensalkuu hyvin tyypillinen niin kuin tämmöinen laagerolutmainen fiilis, joka häviää, hälvenee saman tien. Tulee semmoinen vahva humalan aromi ja sellainen niin kuin suklainen, paksu, tumman suklaan vivahde. Ja sit se alkaa muuttumaan hyvin savuseksi, mukavan pitkäksi jälkimauksi. Tosi jälkimaussa ei ole juuri muuta kuin vähän oluisuutta, kevyttä oluisuutta ja sit sitä savua. Yllättävän selkeä. Tässä on, se humalan aromi on tässä mun mielestä vähän ehkä turhan tymäkkä mummakuu. Hemmetin hyvät osiot muuten, että kaikin puolin niin kuin hapot ja kaikki on todella hyvin kohdalla, mutta mun mielestä se humala on vähän turhan semmonen terhakka tässä, niin ei ihan se suosikkiportteri ole, mutta hemmetin hyvää kyllä. Voisi mennä muuten sikarin kanssa. Täällä itse asiassa on sikari. Se on varmaan sammunut. Parttakasin Maduro numero 1. Sinänsä aika vahva, mutta pehmonen pölli. Toimii tämän oluen kanssa ihan hitsin hyvin. Oluelle lähtee pisteeksi 7,90. Että ihan hitsin hyvä olut, mutta ihan vähän liian ärhäkkä mummakuu. Mutta tosi hyvä. Suosittelen maistamaan. Ehkä just sun suosikkioluoksi tulee, että ainakin saada tykätä siitä oikein rajusti, kun vaan maistat sitä. Se on Tallinnassa varmaan aika hyvin saatava. En tiedä, mie en ole tätä itse ostanut, mie sain tän tuliaisiksi. Tätä itse asiassa olla, voisiko olla jopa Latvian puolelta, mutta ihan siis virulaista oltsikkaa se on. Öllenaut Oy on Harjumaakunnassa. Se on niinku Sauelin nimisessä. Onko se nyt sit kylä vai mikälinen kaupunki. Mut siellä sitä on valmistettu, eikö sitä löydy ja rimistä. Peruskaupoista. Kiitos kun katselit tämän oluttestivideon, se on päättynyt. Moro.